Guten Tag. Guten Tag. Onko se guten Abend? Juu, Saksan Amazonista päivää. Achtung. Achtung. Eine Baguette. Ja tässä just otin kuvaa tästä ja videon esikatselukuvaan ja se sanoi, että QR-koodi havaittu. Haluatko siirtyä Amazon.de-sivulle? No, en halunnut. Niin, koska voitte nyt sitten napata sen QR-koodin, jos se onnistuu. Niin, avataan se paketti sillä lailla. Se aukeaa ilman puukkoa. Nauha sen katkeavaista. Joo, siellä ei ole semmoista muovinauhaa sisällä. Kierrätys. Joo. Onko siellä jotain lähetyslistaa, jos sillä otetaan äkkiä siellä. Joo, mitäs tuli? Tämmönen lisää kapula. Kahvoja. Kahvoja ja kapuloita. Mm-hmm. Joo, aivan tuommoinenkin tuli tilattua. Unohdin jo ihan kokonaan. Ja sitten vielä jotain. Tuommosia. Ja mikäs se on? Leaning Tech Objekti. Hero 5 Action Camera. Ai niin, se on se. Joo. Mä unohdin että tämäkin. Siellä ei ollut lähetyslistaa ollenkaan. Noniin. Ihmetelläs näitä sitten. Aloitetaan täällä Pelkkinin avaimenperän laturilla ja täällä on Pelkkinillä tämmönen Mixit-sarja ja hieno pakkauskin on, mutta tuossa vähän katteltiin, että tää on vähän ison näköinen, että nyt jäi vähän semmoinen vaikutelma valokuvasta, että olisi ollut pienempikin, mutta tuo on tämmöinen hökötys avaimeen. Taskuun siis niin kun laitettuna aikamoinen. Niin, avaimen perätys. Katsotaas, mitä täältä löytyy. Ja joo, siis mulla on semmonen Tigeristä ostettu semmonen lötkö. Siis se on oikeastaan tämän mittainen semmonen lötkö. Onks sulla uusi? Ostin niitä kahvoa. Mä en toisenkin ostanut, mutta kun ne ei toimi. Se, mikä mulla on, niin on niin pieni, että se mahtuu kukkaron. Siis se on semmonen niin kuin... Se on pieni, mutta se menee taskussa jotenkin pilalle. Se ei vaan enää toimi. Ja kontaktit ei pelaa. Mutta on tää avaimen peräksi aika iso. On. Tää on niinku yli sormen mittainen. Mun sormi nyt on tietysti minkä mittainen se on, mutta Onko se kuinka löydöksi se sisäjuttu? Pysyykö se siellä kuinka? Onko se niinku tukevan oloisesti siellä, että se ei niinku vahingossa siellä pyörähtele esiin? Joo, kyllä se siellä pysyy. Että toi on niinku semmoisen tavallisen avaimen lenksun kokoinen, että joo. Se on niinku ihan hyvä niin mittasuhde. Sitten jos tuosta tuon avaisen pitäisi tätä jossain, mutta tämä oli nyt vähän pieni pettymys. Täällä oli kuitenkin hintaa jonkun verran, että tämä ei ollut ihan halvimmasta päästä. Niin harmittaa, että se on tällainen jumalaton pötikkä. No. Että tähän kokoon olisi toivonut jotain, miten mä sanoisin, jotain muutakin toiminnallisuutta sitten, että vaikka se pullon avaaja tuolla. Se on itse asiassa aika jännä, että se on noin iso, koska sen ei tarvitsisi olla. Kun sä katsot sitä sivulta päin, niin siinä on hirveästi tyhjä. Se olisi voinut olla niin kuin niin on. Melkein, no ainakin kolmanneksi lykkäsempi. Mutta tätä tietysti, jos olisi työkalut, niin voisi tuunata pullon avaajaksikin tätä näin. Että tämä on vähän sen no. Koko. Jees, mutta no, pieni pettymys. Katsotaan nyt, mitä alanko pitää taskussa vai keksinkö. Se voi olla sun laukussa. Niin, laitanko se sitten laukkuun, että se on siellä mukana aina. Mm-hmm. Mutta yritys hyvä 10. Sitten avataan tää pieni kuori, mikä siellä oli. Katsotaan sitä kaupassa, mikä oli tämmönen. Mitä se ei sitten on? No. Kumitutti, mitä ei GoPro kaikessa viisaudessaan ole tajunnut pakata mukaan. Eli eikä taida edes myydä omilla sivuillaankaan. Eli tuohon päälle tommonen. Näitä on semmosia silikoonisiakin, mutta tää ei näytä nyt olevan. Tää on tämmönen kova muovinen. Joo. Jos jotain negatiivista tästä pitäisi mainita, niin niissä joissain on tässä pieni reikä. Siis on narun. Ja siitä saa narun sitten vaikka tonne noin, niin se roikkuu siinä sitten mukana. Mä oon nyt tämmösiä hukannut aika montakin. Niin mä tajun just vanhasta sen, minkä pistät johonkin taskuun ja sitten oho. Vanhasta kamerasta on hukannut tämmösiä. Joo. Mutta mä luulen, että siihen pystyy kuumalla neulalla polttamaan reijän ja mä vissiin ehkä keksin sitten jonkun narun siihen sitten. Mm-hmm. Niin se pysyy tuolla taskussa kaikennäköisten avaimien ja muiden kanssa sitten vähän siistimpänä.
toi linssi kuljetuksen aikana. Ja sitten tämmönen pieni nussukka pussukka. Ja täältä löytyy töpseleitä. 3 kappaleen. Mm-hmm. Hetkinen, eihän nämä ole suomalaisia töpseleitä laisinkaan. Ei ole. Eli tätä näpä toisinpäin, menisikö sinne toiselle puolelle suomalainen töpseli? Joo, katsotaanpas. Eli nämä on tämmösiä sovitin paloja. Ja useinhan nämä laturit, tässä on nyt tämmönen Microsoftin laturi, niin niissä yleensä lukee 110 volttia viiva 240 volttia, tai 100-240 volttia, ja näin siitä sai sitten ulkomailla toimivan. Mm-hmm. Ja testataas nyt sitten, miten tää toimii. Tuossa on Applen vastaava, joka myös toimii joka maassa melkeinpä. Ja sehän menee kuin valettu siihen, se on tosi tukeva. Mm-hmm. Mutta se, mikä mua kiinnosti, kun näissä sanoin, että ei mene. Maadottamattomissa niin on taitaa olla se semmoinen vähän niin kuin 4 mm. Ja sitten tässä maadotetussa sukopistokkeessa on 4,8 mm. Et nämä ei ole saman kokoiset läpimitaltaan nämä, nämä töpselin aivan pistokkeet tai pistot. Niin, mä sanoin, tuonne? Että ei mene. Elä lykkäväkisin sinne. Ei se mene pidemmälle. Eli riko sitä. Eli ei voi käyttää tällaista. Mutta onneksi meillä on semmoinenkin sovitinpala sitten, mihin tuollainen maadotettukin menee. Ja kyllä näille varmaan jossain vaiheessa käyttöä löytyy sitten. Ei puhuta asiasta sen enempää tässä vaiheessa. No niin, ja aikaisemmalta unboxausvideolta, niin tässä on tämä surullisen kuuluisa vanha kahva. Mini in the boxista jollain muutamalla erolla ostettu kahva, joka vuotaa vettä sisäänsä, ja sitten se hölskyy ja se matkalaukussakin kastelee kaiken, kun se pikkuhiljaa siellä vuotaa ne vedet ulos. Ei siis tahossa olla siellä oikein ulos. Sitä vettä, juu. Mm. Ja on koittanut liimata ja kaikkea. Ja, sitten se jossain vaiheessa, kun sitä vettä menee sen tarpeeksi, niin se hups, sehän ei olekaan enää kelluva. Mm-hmm. Ja sen takia tuli hankittua tämä tämmöinen selfie-tikku, joka kelluu kameran kanssa. Tästä saa niin kuin metrin mittaisen. Mutta kun se on vaan semmoinen megapamppu. Tää on tämmönen pamppu. Siis saahan tän se saa tosta noin niin kuin pienemmäksi. Mutta katsoo kokoa, niin tää on hiilikuitua. Niin se on niin kuin tuplasti pidempi. Että aikamoinen poliisipamppu tämäkin on. Joo. Lentokentällä voi olla mielenkiintoista ihmisten kanssa. Mm-hmm. Niin sitten mä ajattelin, että kyllä mä tämmöisen pienemmänkin voisin hommata. Ja sitten katselin, että mitä sen täällä Suomessa maksaa, niin 28 € maksoi kolmannen osapuolen tuote. Ja Kolkra on oma maksu 36 vai 35 €. Ja se ei ollut tätä kummempi. Ja tää nyt oli sitten, oliko tää 8 € sieltä Amazonista. Ja mikä tässä on hyvää, niin täällä on tää kierrettävä tulppa täällä pohjassa, eli jos tänne menee vettä sisään, niin sen voi tyhjentää. Mm-hmm. Sinne voi laittaa vaikka rahaa. Sinne, se just sano sama. Joo, mainoksen mukaan, niin siihen mahtuu kolikoita tai seteleitä sinne ihan hyvin. Ja sitten mikä näissä on jutun juoni on se, että jos sitä vettä täyttää sinne sopivasti, niin tästä tulee semmoinen, että tämä ei niinku kellu eikä uppoa, eli se jää niinku siihen tiettyyn syvyyteen sitten heilumaan. Ja se on semmoinen niinku tavallaan kolmijalka, vedenalainen kolmijalka siellä sitten. Ja tulipa siinä mukana tämä nyt vähän tämmöinen hassun värinen niin hihnakin. Okei, näin tämmöinen oranssinen. Niin, mikä tässä vanhassa oli vikana, niin siinä ei ollut täällä pohjassa sitä hihnan paikkaa. Hihnan, niin se joutui virittelemään tähän näin. Ja se oli sitten hankalaa, kun se ei oikein aika ihan ylöttänyt tuohon niin kuin ranteeseen. Tai se on vähän semmoinen jäykkä. Niin se, että jos sen hihnan saa tänne pohjaan, niin se on niin kuin paljon sellainen luontevampi. Ja tässä on tämmöinen mukavan tuntuinen kumipintakin. Tämä antaa hyvää grippiä sitten. Onko se kevyt? Ja on tosi kevytkin. No. Vähän jotenkin paksumpi tämä on käteen, mutta ei, se on paksu, on hyvä. Ja aina. Sitten tästä vielä juttua, kun tässä oli tämä teleskooppi, niin Amazonissa on myös tämän kokoisia ja tämän mallisia
vedenalaisia selfietikkuja, jotka on muovia. Niissä on semmoinen ihan ohut läpinäkyvä teleskooppiosa. Ja se muovi on vähän semmoista, tuntuu, että eihän tuo kestä ollenkaan. Ne ei ole tarkoitettu niin kuin veden päällisiksi selfietikuiksi, vaan se, kun vaikka se on vähän semmoista lötköä se muovi, niin veden paine tekee siitä sitten, se paineero tekee siitä jäykän sitten siellä, siellä veden alla, niin se kestää. Ja siltä se menee tämän kokoiseen patukkaan sisälle sitten se teleskooppiosa. Mutta koska se nyt oli muovia ja oli tämmöisiä hienoja alumiinisiakin ja silti väittävät, että tämä kelluu, niin otin nyt semmoisen alumiinisen sitten. Kun sillä, se on niin kuin monikäyttöisempi ja sitä voi käyttää sitten kaikkeen muuhunkin actioniin. Mutta nyt tässä on sitten puhuttu jo patukoista ja jäykistymisistä ja muista. Niin, eiköhän tämä ala olleen tässä. Jes, tämmöiset kamat tällä kertaa. Kuvailemisiin. Jes, moi.